Silloin syksyllä satoi paljon. Kuljettiin usein samaa matkaa yövuoroon. Asuttiin samoilla kulmilla. Se hyppäsi aina Kortteen kulman pysäkiltä kyytiin. Eikä sillä ollut koskaan sateenvarjoa tai muutakaan ylimääräistä mukana. Sanoi siinä korkeintaan moro. Eikä sitten mitään pitkään aikaan. Laittoi joskus radiosta puhekanavan ja sitä sitten kuunneltiin. Saattoi se muutaman sanan sanoa, jos sanoin ensin jotain. Kerrankin ihmettelin autosta kuuluvaa kolinaa ja se sanoi, että kyse on varmaan pallonivelen kulumisesta. Pitäisi vaihtaa uusi, se sanoi. En tiedä, oliko se ehdotus, tarjous tehdä se, mutta ei me siitä sen koommin ehditty jutella. Oltiin hiljaa vaan useimmiten. Tai no, melkein aina. Se oli hiljainen, mutta ei haitannut mua. Sopi ennemminkin, en mäkään mikään turhanpäiväistä juttelija oikein ollut. Se hiljaisuus kuitenkin oli sellaista hyvän tahtosta. Kyllä mä sitä ihan kunnon kaverina pidin. Vaikka sit myöhemmin tajusin, enhän mä tiennyt siitä oikein mitään. Ei se tosiaan kertonut koskaan mitään itsestään. Enkä mä ollut kysellyt. Kyytihomma oltiin sovittu kahvitauolla ja joskus käytiin matkalla tankkaamassa ja se maksoi. Ei siitä erikseen mitään sopimuksia tehty. Jotain hassuja tapoja sillä oli, niin kuin kerrankin. Oltiin oltu koko matka hiljaa. Kun tehtaan pihaan kaarrettaessa se yksi kantaan tokas, että pyyhkimet on käynyt nyt 753 kertaa. Mietin, että oliko se tosiaan laskenut ne kaikki. Siitä lähtien, kun oli istunut autoon. Toisaalta se matka oli pitkä, eikä mullakaan mitään tähdellisiä ajatuksia oikein ikinä ollut. Siinä me kuljettiin sitä väliä jonkun 1,5 vuotta. Ehdin jo tottua siihen, että matkoilla oli seuraa, vaikkei siinä mitään rupateltukaan. Sitten yksi ilta se ei ollutkaan pysäkillä. Ajattelin, että se oli myöhässä, vaikkei se koskaan ollut, ja oottelin lähemmäs puoli tuntia. Sitten meinasin, että perhana on se vaan töihin mentävä. Myöhässä oli jo itsekin. Kyselin, vaikkei tapoihini kuulunut, mutta siinä vaiheessa uteliaisuus oli liian kova, että oliko kukaan kuullut siitä. Jos se olisi vaikka ollut kipeä tai jotain, ei ollut. Kukaan ei osannut sanoa oikein mitään. Seuraavanakaan iltana sitä ei kuulunut, eikä sitä seuraavana. Sitten pomo kertoi, että sen työsuhde oli päättynyt. Mitään kahnauksia sillä ei koskaan ollut. Kova se oli töitä tekemään, vaikkei silleen suutaan soittanutkaan, ja hyvähän se oli niin. Sen verran myöhemmin kuulin, että itse se oli lähtenyt.